Mitäs jos äijästä tulee miljonääri, niin mitäs me tehdään? Helppo kuin mikä. Rahat sileeksi. Noni, mahtavaa. Okei. Okay. Tämä on varmasti maailman suosituin TV-oma. Nyt ollaan niin sanotusti jännän äärellä. Siirrytään kolikkopuolelta setelipuolelle. Nyt video viimein näin sen naisen reaktio siihen, kun biesee vastaa puhelimeen. Luottamus on ainakin kova. Saisimmeko vihdoin ja viimein kotipelit käyntiin? Potenssi! Ohoi! Ihanaa. Oi, oi, oi. On se maaginen mies. Se on aivan oikein tienasta 500 euroa. Lausuinko sen oikein? Depardieu. Mitäs jos äijästä tulee miljonääri? Joo, mä jää himaan. Mikä fiilis? Hyvä. Kerro vähän lisää siis. Kotipelit käyntiin. Lauantai. Jännän äärellä. Tosiaankin. Itse legenda. Potenssi. Taavi. Ihanaa. Maaginen mies. Taavi tietää kaikesta kaiken. Messervissä. Hyvää lauantaita. Mitäs jos äijästä tulee Depardieu? Mitäs me tehdään? Depardieu. No ei mennä niin pitkälle. Nykään hän sanoi. Voi oi oi. Hyvää lauantaita. Noni. 30 sekuntia aikaa. Mitäs jos äijästä tulee miljonääri? Joo, mä jää himaan. Historiani aikana potenssi miehille helppo. Se tulee tässä. Oi, oi, oi. Ihanaa. Mahtavaa. Tää tieto. Sujuu kuin tanssi jännän äärellä. Depardieu. Taavi, mitäs jos äijästä tulee miljonääri? Joo, mä jää himaan. Juontajalla on tässä ohjelmassa iloisia ja hurjia hetkiä. Pakko kerrata itsellekin vähän tässä näin. Sä voitit 30 000 euroa! Tää kova homma, kun tässä näin yritetään miljonääriksi. Mitäs jos äijästä tulee miljonääri, niin mitäs me tehdään? Helppo kuin mikä. Rahat sileeksi. Noni, mahtavaa. Okei. Okay. Tämä on varmasti maailman suosituin TV-oma. Nyt ollaan niin sanotusti jännän äärellä. Siirrytään kolikkopuolelta setelipuolelle. Nyt video viimein näin sen naisen reaktion siihen, kun biesee vastaa puhelimeen. Luottamus on ainakin kova. Saisimmeko vihdoin ja viimein kotipelit käyntiin? Potenssi! Ohoi! Ihanaa. Oi, oi, oi. On se maaginen mies. Se on aivan oikein tienasta 500 euroa. Lausuinko sen oikein? Depardieu. Mitäs jos äijästä tulee miljonääri? Joo, mä jää himaan. Mahtavaa, mikä fiilis? Hyvä. Kerro vähän lisää siis. Kotipelit käyntiin. Lauantai. Jännän äärellä. Tosiaankin. Itse legenda. Potenssi. Taavi. Ihanaa. Maaginen mies. Taavi tietää kaikesta kaiken. Messervissä. Hyvää lauantaita. Mitäs jos äijästä tulee Depardieu? Mitäs me tehdään? Depardieu. No ei mennä niin pitkälle. Nykään hän sanoi. Voi oi oi. Hyvää lauantaita. Noni. 30 sekuntia aikaa. Mitäs jos äijästä tulee miljonääri? Historiani aikana potenssi miehille helppo. Se tulee tässä. Oi, oi, oi. Ihanaa. Mahtavaa. Tää tieto. Sujuu kuin tanssi jännän äärellä. Depardieu. Taavi. Mitäs jos äijästä tulee miljonääri? Joo, mä jää himaan. Juontajalla on tässä ohjelmassa iloisia ja hurjia hetkiä. Pakko kerrata itsellekin vähän tässä näin. Sä voitit 30 000 euroa!
vähän kovaa hommaa, kun tässä näin yritetään miljonääriksi. Jep. Hyvää päivää vaan kaikille. Se on sitten osa 2. Bonushuntti. Eilen oli NHL-ukot. Laitoin siihen just ne, mitä kirjoitin. Mikä se nyt oli? Joku Rusti. Vai mikä se oli se äijä? Totta. Brian Rust, että tekee yhden pisteen, kun se oli 23 ottelussa tehnyt 20 pistettä. Niin se teki pisteen, ja sitten tuo Jura Slavovski, niin sen piti tehdä 0 pistettä. Siellähän pari tyyppi eilen chatissa kirjoitti, että onkohan tuo nyt järkevää tuommoisia, että ne on aina hyviä ukkoja, mitä siihen laitetta, että aika riskikästä tuommoista 0 pisteen vettoa tehdä, mutta kun minä katsoin, että sillä toisella joukkueella on maalivahti torjunnat on aika ylläällä, ja sitten tämä Jura Slavovski ei pelaa ylivoimaa, eli se ei pääse erikoistilanteisiin, ja sitten sen tilastollisesti niin ei tee edes joka toisessa ottelussa pistettä, niin sen laitoin, niin eipä hän tehnyt. Ja lappu oikein, 3.5 x:t. Ennen saa aikaa tuommoiset äijät. Niin 3.5 x:t, ja minä olen tilastoihin luottava mies. Minä en ole ammattimaisesti seuraa NHL. Minä seuraan niitä taulukoita. Minä katson, kuka pelaa ylivoimaa, kuka alivoimaa. Yleensä. Totta kai nekin voi vaihdella. Valmentajahan voi kesken pelin muutella niitä. Sitten minä katson maalivahtia. Onko hyvät torjuntaprosentit vastustajalla, minkälaista toisella. Eli minä arvelen siitä, että maalia tulee tosi vähän. Ei siinä saatana ottelussa tullut kuin yksi maali. Niin mikä todennäköisyys siinä, että tuo ukko tekee piste? No ei kovin iso. Ainahan tietysti voi mennä toisella tavalla, mutta minä luotan tilastoihin. Toiset pelaa varmasti taidolla, minä luotan tilastoihin. Tilastot totta kai pettää ja menee päin persettä, mutta kyllä ne toisen taidotkin menee. En minä tiedä, miten hyvin näillä ammattilaisilla vihislotti, rivot, onhan ne voittanut paljon ja isoja ja huneet ja nää, mutta meillä on nyt 7 kimpasta 4. Yli puolet on sattunut. Ja tämä olisi ollut yhtä hyvä. Hunehan sai ison voiton eilen. Saiko se tuossa on tuo näkyy. Niin 20 000. Mutta minä katsoin tämän alakusalton. Niin 4 000. No on se 5-kertainen on heille. Mutta meillä on niinku 3.5. Eli jos mekin olisi ollut tuommoinen 4 000 salto, niin se olisi ollut 15 000. Olisi ollut tämä aamun salto, mutta kun kyllä minä ymmärrän, että meikäläisen kimppoihin ei ole luottoa. Eikä pidä ollakaan, en suosittele. Niin siinä oli vain 20 osallistujia, tuollahan tuo näkyy. 20 osallistujia vaan, ja meidän aloitussalto oli vain 240. Mutta ei sillä ole mitään väliä, paljonko se aloitussalto, paljonko se on se loppusalto. 350% voitto. Ja sillä pelataan nyt sitten bonushuntti tuossa. Tosi hyvä salto tai prosentuaalinen voitto. Hän tässä bonushunttilassa saa milloinkaan tämmöisiä melkein. 242 on salto. Se laitetaan se salto, millä tämä koko kimppa on aloitettu. Sitä ei panna 850 siihen. 20. Tähän ei voi siis jälkeenpäin osallistua. Nyt mun pitää panna muuten kiinni tuo kuva tuosta, kun me kirjaan. Muuten näkyy taas niitä pankkitilinumeroita sillä. Kato, miten pikkuinen voi ruutu. Niin, ei ole kovin iso. Minä olen miettinyt, että tämän kimpan jälkeen siellä on SM-liiga tänä iltana. Minä tosi nopeasti katoin, ja tilastollisesti Tapparan pitäisi voittaa Vaasan Sportti.
Kerron on vain 1,4. Mutta minä arvelin, että tänä iltana on katossa papaan perinteinen bonushuntti, se on kello 7. Niin sen jälkeen voisi vettää vantetti 500 tai 1000 kierrosta. Niin tämän kimpan jälkeen minä aukasisin semmoisen kimpan, missä lyyvän pelkästään Tapparan voittoa 1,4. Niin eihän mikään ole varmaa tietysti, mutta jos se hävii, niin on kyllä helvetin huono tuuri. Niin saisi 40% boostin, saisi balanssen. Elikkä jos minä kippaan siihen 100 ja laitan siihen, että Tappara pannaan voittamaan ja se osuu, niin se mun 100 muuttuu saaks 40. Sitten illalla ison kimpan jälkeen pelattaisiin vantetti pyöritykset sille. Mutta totta kai se voi olla, että se häviää Vaasan Sportille, mutta ei se nyt tilastollisesti sanoisi, että 80% pitäisi kyllä Tapparan voittaa. Jos ei voita, niin on kyllä sovittu ottelu. No siinä on Tappara kotonnan. Kotihallikin vaikuttaa. Yleensä 50% ottelusta voitetaan kotona. Tai menee tasaan. Elikkä sille jääpi. Tai 50 on yleensä ykkönen ja 25 jääpi sitten sille vieraille. Niin kuin minä lasken, että joku 80% pitäisi olla se todennäköisyys. Mutta kyllä sitä voi yrittää pienellä kuitenkin. Katsotaan nyt, miten tämä kimppa tässä menee. Meikäläisellä olisi ihan helvetin kova tässä kotiutus nytkin. Tekisi meillä painaa pihalle tämä salto tästä, eikä pelata ollenkaan tätä bonusuntia. 100 laitoin ja 350 saan. Eihän tämmöisiä summia saa missä bonusunttilossa harvoin. Mutta kun lupasin eilen, että puolen päivän aikaan pelataan bonusuntti, niin hyvin todennäköistä, että tätä bonusuntti pallottaa vähemmän. Olisi kaiken järkevin ottaa nämä rahat tästä pois. Saisin tehtyä vaikka mitäkin vanhoilla. Mutta ei se mitään, se pelattaa ja sillä pelikanssi voittaa KK. No niin, ei se ole varma, että Tappara voisi panna pelikanssi. Voin minä katsoa, mitä sillä näyttää se pelikanssin voitto. Pelikans voittaa KK. Missä semmonen? Ei teillä ole semmoista. Täällähän on KK vastaa HIFK. Pelikans. Joko minä tiedän, että joukkueiden nimiä tai sitten minä jotenkin en ymmärrä. Se on vasta huomenna, joo. Tätä minä olen arvonnut tätä Tampereen Tapparaa. Sillä on 1,41 kerran. Hyvin epätodennäköisenä piettää Vaasasportin voitto. Voisi tuohon jonkun pienen summan laittaa ja sen sitten illalla pyörittää sitten vantetissa. Se on kuitenkin 40% boosti, jos se osuu. Jep. No ei siinä mitään. Mennään kahdelle ruudulle. Siellähän on kimppa aktiivisena koko ajan. Tässä laittaa vähän näitä kierroksia. Ei vittu tuo nappi. Avaa linkki uudessa ikkunassa tuo. Tässä se on se ainainen sijätäminen. Ei olisi pitänyt näihin autoihin sotkettu. Sitä nyt vaan räpeltä. Pottukora aikanaan sano. No, eikö missä sitä tuonne ja sitten tuo toinen kuva. Tuo. Elikkä meillä on 242 euroa se aloitus. Startti. Ei, kyllä se on vaihtunut. Se vähän myöhässä tulee sinne. Tuota. Nyt on vähän nämä panokset hakusessa. Mut kokeillaan nyt jotakin. 60 senttiä, sekin on aika iso tähän, mutta
katsotaan, miten se lähtee liikkeelle. En pella eurolla. Minä haluan tästä jotakin kotiin ja perkele. Satasella saataisiin 350 nytkin, kun ei pelattaisi yhtä kierrosta. Voi olla, että jos bonuksia on hyvin, niin silloin kun ollaan omilla, lopetetaan siinä se ja aukastetaan, niin ei ainakaan häviölle. Mutta katsotaan nyt, mitenkä tämä nyt menee. Se on pelihenkkö ja edeltä ja vähän arpapelliä kyllä nuo. Mutta sainpas nyt vähän näppäytettyä eilissä chattilaisiin. En muista, sillä oli moni henkilö kirjoitti, että ei tuo on liian riskikästä pelata nolla pistettä jollekin. Sattupas perkele kerrankin. En ole ennen pelannut tuommoista. Niin ei moni uskaltanut lähteä mukaan. Vain 20 osallistujia lähti. Ja ihmettelen, miksi ei lähtenyt enempää, koska edellinenkin tämä NHL-kimppa osui mulla, tai meillä. Putosiko se luotto niin paljon, kun laitoin tuommoisen nollapisteläisen sinne. Mutta ei se mitään, jokainenhan tekee omat valintansa. Mullehän se on ihan sama, lähtikö vai ei. Se prosentti, voittoprosentti on sama kuitenkin. En minä olisi laittanut sinne enempää kuitenkaan, kun se satku, niin 350%. Kyllä maistuu. Maistuu tuota. Se olisi ollut 5 000, niin jos olisi 5 000 saatu, niin 17 500 olisi ollut aamulla saltoa. Mutta ei se mitään. Mulla on ihan yhtä kivaa pelata tämmöisellä saltolla kuin 5 000. Ei mulla ole mitään eroa, mikä se panos on. Ei ole pakkanen tippunut, päinvastoin noussuun. 35 meni. Ja nyt tapahtuu jopa täällä kotona semmoinen vahinko, että kuuma vesiputki jääty vessan ja keittiön väliltä. Se on joskus tehnyt sitä aikaisemminkin, mutta ei monta kertaa. Tässä on nyt asuttu 18 vuotta vai mitä me on asuttu. Onkohan yhden kerran jäätynyt aikaisemmin. Yhden kerran aikaisemmin jäätynyt. Ei se nyt ole ongelma. Tulee kuuma vesi edelleen, suihkusta tulee ja lavuaarista tulee, mutta tuosta vessalla, mutta keittiöstä ei tule kuin kylmä vesi. Se on aina se kuuma vesi jäätty. En rupea edes välttämättä vielä sulattelemaan sitä hirveästi ennen kuin tuo pakkanen vähän lauhtuu, koska se ei auta, kun tunniksi saan sen auki, niin se on taas jäässä jonkun ajan päästä. Se on vanha talo, niin tulla lopulta pääsee pakkanen niistä vyllilöstä talo alle läpi, niin jäättää se sitten. Se vielä aamulla toimi, mutta nyt ei enää tullut vettä. Joo, Akillekin hyvää päivää vaan sinne. Joo, kyllä minä laitoin nyt laitan sinne kuitenkin puhaltimen vähän tehokkaampaan tuonne, millä minä tiedän, mistä kohin se jäätty, niin vaan siihen kohin vähän puhaltamaan sitä, niin jos se nyt sattuisi aukeamaan. Toivottavasti ei ole nyt sillä tavalla, että viepi meidän kaikki rahat ja ei saa yhtä mitään. Olisi ikävä menettää tuo noin hyvä prosenttivoitto kuitenkin. Minä katsoin niin viime yönä, sillä ei tainnut kellään mulla, mitä katsoin niitä hybridikimppoja, mitä oli. Olikohan ainut, mikä meni ohi, niin oli Rivon ja Vihiksen yhteys. Joku semmonen lappu. Se taisi mennä ohi joku. Muilla taisi osua kaikilla. Hunella osuu. Rivolla osuu toinen lappu. Meikäläisellä ja sitten tuolla Finnish Gamblerillä taisi osua. Ja sitten oli joku muukin vähän vierampi. Niin minä laskin, että Budi hävisi eilen 100 000 euroa. Viime yön aikana. Että aika monen summa. Että ei tiedä, miten nuo toimii nuo laskurit tuolla. Että toivottavasti se ei vaikuta näihin slottiloihin jollain lailla. Että
tieltä ruveta tarrykimään sitten takaspäin niitä rahoja. En tiedä. En usko, että vaikuttaa, mutta tänne ei ole mitenkään toisensa yhteydessä. Mutta 100 000 euroa porukka nykäsi yhteensä rahaa voittoja. Minä toivon, että se ei ota sitä takaisin näistä. Minä en tiedä, miten ne on suunniteltu nuo tietokoneet ja muut sille. Saa nähdä, miten meidän käypi tässä. Se vihiksen ja rivon yhteiskimppa vasta ensin. Eikö sinne ollut eilen jo yksi? Ainakin olevinnan tarkistin, niin nollille oli mennyt. Onko ne tehnyt uuden toisen? Tai sitten minä olen ihan kuutamolla ja sitten tietysti eka kerta on. En kyllä kahtunut niin tarkkaan, vaan minä tarkistin vielä sen. Olevinnan kato, että oli mennyt. Tuossa rivoja vihis. Katsottavissa. Ryhmän etusivu. Kimpat. Joo, niin taisi ollakin, että se on vasta ensin. Kyllä. Sitten minä katsoin väärin. No, hyvä, että ei ole mennyt. Niin on vielä chanssit. Mutta eilen ilmeisesti aika helpot oli nuo. Kun moni sai niitä oikein. Se on kiva. Minä tykkään, kun kasino häviää. Vaikka ei sit hävi pitemmällä tähtäimellä, mutta edes hetkellisesti. No niin, nyt se on jo vienyt 60, ei bonusta. Saattaa olla semmonen, että ei aina yhtä. Sitten minä rupean jo epäilemään, että näillä tosiaan on joku yhteys toisissa. Mutta eilenhän oli tuokin meidän kimppa oli hyvä. Sekin meni, se meni itse asiassa yli 40% voitolle. Minä laskin jälkeenpäin. Niin ensin tehtiin se ostohobonushuntua, mikä se on. Niin se meni 600 häviölle ja heti perään sitten pelattiin niinku normaalina. Niin siitä 1400 nousti sitten 3000. Niin se oli hyvä kanssa. Mukava aina voitolle päästä noista. Ei monesti aina noissa hunteissa pääse. Ollut tosi heikko ihan yleisesti ottaen. Ei mennä kellä sattunut. Olin kuudessa petsikimpassa viime 5, niistä kenenkä kymi meni ohi sitten? Kenen petsit meni ohi? On sille, että joku mennyt ohikin. Kerran yksi on. En siis sillä mitään hae sitä, että joku olisi huonosti veikannut tai muuta, vaan ihan kiinnostuksen vuosi vaan, että onko joku yrittänyt jotta todella isoa sillä? Silloinhan se riskit kasvaa. Wanted Gamblers. Okei, ei sano mitään tuo. En tiedä, kuka se edes on. Me on pyöritetty tätä Too Wild to Die-ta, niin silloin kun tämä tuli, niin 300 kiekkaa. Ja eilen pyöritettiin vielä lisää. Ja nyt pyöritän. Eli kohta on semmoinen 500 kierrosta tuota pyörittänyt. Niin ei ole tullut bonusta. Ei edes sitä halvinta. Että nyt on tainnut
Haksavi keksi kyllä jonkun mahdottoman pelin kyllä. Jos käypi sillä lailla, kun on 400 jäljellä tuossa, ja bonuksia on 1 tai 2, niin minä lopetan sen kimpa siihen. Mikä sen nuo rahat pitää nyt ainakin 2 X:n jää kätteen, jos niin huonosti niin kuin antaa ne. Mutta katsotaan nyt, kunhan pyöritellään tässä. Että minun mielestä ei enää saisi niin kuin häviölle mennä, jos on jotenkin onnistettu saamaan tämä plussalle. Paljon tuli vedosta, en kerennyt. 3,5 X tuli, 350% tuli. Tuo on kyllä vaikea, tuo Haksavi uusi peli. Saa nähdä sitten tuota, innostuuko se illan siinä perinteisessä bonushuntissa antamaan edes. Siellähän pystyy isommalla panoksilla sitten. Ei, pakko tuon luovuttaa, ei tusta saa. Kuumat pelit, mitäs täällä on niin kuumia sitten? Onko tää kuuma? No nyt on kohta satanen mennyt, ei mitään, ei kerrassaan mitään ottanut. Niin, oli eilenkin ostohuntissa, niin yksikään Haksavin peli ei maksanut 10 €. Oli kyllä ihan kyllä jostain sieltä syvältä. Mitäs siitä sattuu? Ei mitään. Pelkkään vähän, että illalla voipi olla huono hunttikin. Jos noilla ei ottaa tekemistä kesken, niin on noilla vedonlyöneillä ja näillä jutuilla. Mikäs siinä käypi? No ei mikään. Sitä veti tyhjäksi. Euro 26. Näinkö heikko tää oikeesti? Varmaan. Jos ei kohta meno muutu, niin kyllä keskeytyy tää huntti ja otetaan jotakin pihalle. Jos satasella nousee 350 €, tuo vedonlyönnin jälkeen, niin sitten näihin paskarullin pyörität, että ei saa edes sitä 100 takaisin. Silloin on jossain vika kyllä.
No, ei se vielä ole ohi. Vastahan tietysti on yksi satku mennyt tuossa. Yksi satku. Oho. Terve, Mikael. Moi, pappa. Mikä vointi? Ihan samalla niin kuin eilenkin. Ihan yhtä tasainen. Ei ole muuttunut. Lue se Shorts King, se kuvaus sitä videosta. Tämä on osa kakkonen. Eilen NHL-lappu taas sattu. 7 lappua. 7 kertaa on palattu ja 4 kertaa on nyt sattunut. 2 päivää sitten oli tilasto vielä, että 5 kertaa oltiin pelattu ja 2 oli sattunut. Nyt on sattunut 2 peräkkäin, niin nyt on tilasto 7/4. Ihan ok on mennyt. Tuosta ponaari olisi kovaa tuosta Odinista. Ei se tule. Vielä voisi tulla. No tuommoinen kultainen merkki. Jumalauta, kun saisi tuon! Ei pysähtynyt. Voi olla tosissaan tämmöinen. Tuli! Yes! Tää on hyvä, tää itse pelikin on hyvä. Odins Gamble 0,6. No, joku edes tuohon listaan. Joku edes tuohon listaan. Tässä siellä on muuta. Printin peli voi ja joku testata. Kokeilla uudestaan se Holy Hand Grenade. Se oli huono. Niin voisi olla, että voisi tuossa QSAn kohdalla ottaa, jos ei ruppeet oikeasti, jos yhdellä ponarilla. Niin on se parempi sekin kuin ei mitään. Ei sitä kukaan voi suuttua, että otetaan voitolla pois. Tämä on se semmonenkin juttu tietysti. Jääpi vähän lyhkäiseksi tämä, mutta rahathan on kierrätetty jo siinä kohin, kun ne on kerran lyöty vettoon, että sitä tietysti tarvi miettiä. Mut minä voisin tähän tehdä tuota vielä sen illan vantetkinpa jo niin sanotusti valaammiksi. Laitan tuohon tapparalle pelkkä tapparaottelu. Tapparan on voitettava. 40% boosti tulisi. No joo, jos ei 240 saa kuin yhden bonuksen, niin kyllä se melkein kannattaa lopettaa se huntti siihen. Jää pienessä jotakin voittoa. Mutta vielä, jos tässä rupeaa tulemaan niitä edes muutama. Näitä 3 pitäisi kyllä olla. Nämä on vaan niin saatana huonoja ollut. Miten kävi pelissä? Missä pelissä? Sehän osui. Eihän tätä muuten olisi. 350% voitto. 3,5 x:t. Se minun nollapisteen mies ei saanut mitään ajoksi. Ei sitä laskettu hyvää kuin kentälle edes. Se oli niin huonossa kunnossa. Liekkorapulassa ollut. Ei valmentaja laskenut kentälle. Se kävi mulle sopivasti. Ja se ukko, mitä minä tilastollisesti katoin, että 23 ottelua ja 20 pistettä. Niin tuota, sehän teki pisteen.
Sehän teki pisteen. Toivottavasti tämä niin sanottu helpompaa peli. Tuli vielä Holy Huntkarina tästä. Ehkä me vähän jatketaan kuitenkin. Kuitenkin kolmia. Se vähän parantui. 0,6. Gold, Big Bad Wolf, Lokomonti, Hidden Valley, Kristanki, Big Pot Groovy, Sticky Bandits, Northern Sky, Durian Dynamite, Diamond Duke. Laitetaanko Durian Dynamite ja tänne joku No Limit? Vaikka Folsom. Joo, nyt on... Minä olen tehnyt 7 kimppaa noista NHL-peleistä, niin 4 on osunut, eli yli 50%. Väittäisin, että ollaan voitolla. Koska yleensä yhden kerran, kun sattuu, niin saapi 3 kerran häviä takaisin. Kun kertoimet on 3,5. Tietysti riippuu, kuka on missäkin kimpassa ollut, mutta minähän on tietysti joka ikisessä itse ollut. Mutta minä nyt ainakin saan. Täällä äänet ei oo. Mut sitten näissäkin kun rupeen vaan kiertämään oikein kunnolla nuo vedot, niin kun ei niin sanotusti tilastot eikä suosikit pidä, niin niitähän ne kaikki kuitenkin pellaa, sillä hyvin harvoin joku uskaltaa laittaa mitään semmosia ihan utopiavetoja. Sitten ne menee ohi, mutta viime yönä tosissaan minä laskin, niin 100 000 € on budilta yhteensä tuli nolla vedolla, ketkä sai siellä onnistumaan niitä. Vähän liian kovalla tuu äänikentiin. Peliäänet vaihtelua. Jotkut pragmat on tosi kovalla ja sitten... Voi että kun tuo ei enää sattunut. Olisi hyvin antanut availtia tuo. Folsomi ei ihan kaiken vaikeimpia pelejä ole. Saahan tuo bonus, mutta ei se sekään aina tule. En tiedä, onko siellä... Varmaan Hunekin pelaa omansa. Jossakkohin luulisin. Niin nekin sai osumaan pisteukot. Oliko niillä joku 4x vai vähän päälle, vai lähelle 5x semmoista. Aha, ei tästä tullut. Kokeillaan stakkimisiä. Anna se Folsomi nyt siihen, niin tarvi. Kytää tästä, no ei se kyllä tullut. Ei se tullut, joku helppo Pragman peli voisi olla. Pitäisikö Fortune of Kisakokki? Se nyt mikään helppo välttämätä on. 3,5 oli kerran. 1 pisteukolla ja 1 ukko, minkä piti tehdä 0 pistettä, mutta niin sanotusti pisteukot. Nyt on 2 yönä peräkkäin osunut. Ollut hyvä tuuri. Hyvä tuuri ollut. Ja sitten eilen lisäksi vielä bonushuntti veti yli 40% voitolle. Saatti
3 tonni noin pihalla, 2 tonni startilla. Ja nyt on 3 kimppaa mennyt peräkkäin voitolle. Joskus sattuu, joskus ei. Nyt on, oli taas se sattu. Ei löyvä tuohon Fortunev-kissaan tuota. Tuo 500 nyt on ehdoton alaraja, jos ei siihen mennessä rupea taas tulemaan noita ponareita, niin millä saat kun tästä pyöritä? Saadaan edes muutama peli tässä nähdä. Nuo pelitkin, mitkä tuossa on, niin listassa, niin voi olla 30 yhteensä. Voi ne olla tietysti 300kin, mutta niihin ne pitäisi ollakin. Pannas vielä stakkemmin vähän lisää. Ehkä se kuitenkin tuo 800 salto, niin olisi pitänyt ehkä 40 sentillä pyöritellä. Se olisi noin 2000 kierrosta antanut. Tää on vähän... Mä laitun tuohon pikkuyhtisestä. Joo. Minä laitan tuon 500 minimin nyt, kun kuten nyt 3 ponaria tuli. Niin. Mitä 500? 500 aukaisen nuo ponarit. Jos ei tule siihen mennessä lisää. Jos tullaan lisää, niin sitten voi vielä miettiä, mutta... En minä tätä miinukselle kyllä laske. Ei välttämättä maksa, mutta jääpipähän silti... Yli 2x, ihan reilusti jääpi, vaikka tuossa 500 kohdallakin aukassa, niin ei kellään jäänyt ihan niin hirmu paha mieli. Meillä itsellä on kuitenkin 100 tuossa kiinni, niin jos olisi suora kotiutus tehty, niin 350 jos saat ilman näitä bonuspelejä. Tuo eihän näistä tiedä ikinä, nähän voi antaa enemmänkin, mutta yleensä se 7x10, niin se ei anna. No ei tuosta, enkä oikein tiedä enää mistä mitä pelasi. Tässä kuten joku vähän niin sanotusti helpompi olla. Voin minä pelata perusreaktunssi. Ei stakki millään. Onko PT-keltä mitä tullut uutta? Bonanza Falsi on tullut. Christmas Cats. Tuosta ei ole saatu tuosta Christmas Catsista. Siinä on jännä. Jännä, kun siinä ajeilla on ne reet yläpuolella ja sitten niillä on niitä summia siinä. No niin, voi olla vähän samantyylinen. Klikkaillaan siitä vähän.
Joo, kyllä ne aika tiukalla päällä on. Tiukalla päällä on, voipa olla, että parempi, että tyytyy siihen. Siihenkin voittoon, mitä näistä nyt on otettavissa irti. Tää joku kerta tehdä semmonen pikkusen riskikkäämpi vielä tuo vetolappu, että olisi joku 5-6x. Sitten voisi saada isomman saaltun siihen. Olisihan tääkin ollut hyvä. Jos olisi ollut noin 1000 euron salto, niin 3500 olisi ollut aamulla sitten. Mutta ei se mitään. Prosentuaalisesti ihan sama mitä se on. Tässä se on sama, olipahan mikä tahansa se panostus siinä. Ja tämän varmaan jo sanoin monta kertaa, mutta siinä on varmaan tullut uusiakin, niin aukasen kimpan siihen, joka pelaa tämän illan perinteisen bonushuntin jälkeen, niin aukasen siihen Tampereen, eikö se Tappara on, niin sen laitan voittamaan pelkästään. Se on 1,41 kerro, eli 41% boosti. Jos se voittaa se Tappara, niin sitten voi niin kuin illalla pyörittää vantettiin 40% isommalla saltolle. Että tietysti sekin voi hävitä. Voi sinne joku ihme yllätys tulla. Kakkosena on sarjataulukossa ja Vaasa Sportti on siellä ihan aika häntä päässä. Kuulemma on viimeksi hävinnyt, mutta nyt on kotimatsi sitten. Miten meni Elni? Hyvin meni kimppa Elni. Noin 3 tonnia otettiin ulos. Ja sitten NHL-vetokin vielä sattui yöllä, niin siitäkin vielä 3,5x. Sitä pelattaa just nytten tässä. Enkä varmasti laske tätä nollille. Se ei yhtä ponaria, tai lisää ei tule ponarita tuohon 500 mennessä, niin avattanut 3 ja jaettaa rahat. Niin onpa ihan 100% voitto kyllä ainakin. Ei voi enää häviölle mennä. Että vähän edes kokeiltiin niin sanotusti. Ei ihan kaiken helpon peli näytä olevan tuo PT:kkä. Niin se OK Henkka, eilenkin joku mulle sanoi, että ei tuommoisia petoja pidä tehdä, missä on 0 pistettä, että ne on hyvin, hyvin riskikkäät. Että mieltä voi olla toki monta, mutta enkä minä sano, että se sattuu. En minä luppaa, että Tappara voittaa. Kyllä minä siihen vähän itse laitan. Tilastollisesti pitäisi kyllä aika kovat chanssit olla Tapparalla voittaa. Kyllä minä siihen muutaman kympin paan. Ja sehän on täysin vapaaehtoista. Eihän sinne pian laittakaan, jos ei samaa mieltä ole, niin mitään järkeä lähteä mihinkään kimppaan. Jos on sitä mieltä, että se ei voi osua. Riskin nähden niin ehkä alikerron on, mutta en minä siltä parempakka joukkuetta otteluun löyvä, millä uskaltaisin itse niin sanotusti lähteä boostamaan. Tuo Christmas Catsi kyllä on. Antako se vielä jonkun pois? En tiiä. No, pikku boost edes siinä. No sehän on ponar. Jäi sinne vähän pohjalle, niin ehkä me vielä jatketaan pikkusen. 0,6.
Tässä on sitten vaikea peli. Todella vaikea. Mutta hyvä, että Pragma on tehnyt näitä Haivolan pelejä nyt. Tää on yksi niistä. Ihan on verrattavissa Zeus Hadekse ja Wild West Duelsi. Tuosta voi narahtaa kunnolla. Neljä bonusta, eli jokainen on 60 arvoinen noin suurin piirtein. 240 eestä. 740, jos 500 kohdalla aukassa. Eli vieläkin on niinku huonosti mennyt keräily. Monelta iltakippa. No se on ihan sama aika kuin ollut viimeiset vuosi ja kolme kuukautta, kello 19. Onkohan jäänyt yhtä välistä perjantai-kimppaa? Onko yksi viikonloppu oli sille, että siirrettiin lauantaiksi? Muuten on aina pelattu perjantaina kello 19. Ja tietää, missä meikäläinen on ollut perjantaisin. Siihen aikaan. Ykkönen ja kymppi. No, ei hirmu isot kolikot ollut, mutta... Rasori ei tullut. No, jotkut lisälevät, lisäkolikot, jotta uusi followeri tuli jonnekin. Kiitoksia. Vai ketähän tää on? Kolikot, nyt isot. Tule satane edessä. Melekkä. Niin, melekkä oli. Ei paljon puuttunut. Niin, satasella yksipu. Voisi olla, että minä aukasen nää tuossa. Ei tän näytä hyvältä kyllä. Joo, viisä saassa aukastanut, niin ei jää kellekään kyllä semmonen tunne, että olisi tahallaan hävitty. Elikkä väkisin jäähän voitolle. Elikkä meillä on pohjilla jo yli 2x:t. Elikkä jotta 2,1-2,2x:t pohjilla. Ja sitten nuo ponaret vielä mitä antaa, niin se on sitten lopputulos. Niin kuin minä vähän arvelinkin, että... No en sano vielä mitään, noita ponaret on vielä aukastu, mutta... Voi olla mahdollista, että olisi suora kotiutus ollut järkevin. Nämä on nimittäin ollut niin huonolla päällä nämä slotit.
vaikka eilen päästinkin voitolla. Mutta noin yleisesti ottaen. No, tuli vähän tämmönen lyhyempi live, tunnin kesti sitten. Mutta on pietty lupaus. Bonushuntti on suoritettu, jonkinlainen kuitenkin tuon NHL-osumien jälkeen. Bonusmäärät on vain 4 ja ei tuhlattu kuin 340 niistä rahoista. Ja meidän pitäisi 340 saada näille, että olisi samassa tilanteessa kuin oli aamulla. Mutta kuitenkin meidän lähtötilanne oli vain 242. Tämä on tämä voitto. Nyt sitten olisi kiva, kun tuo menisi tuonne kerron paikalle. Ja kuka saisi vielä jotain voittojakin. Eipä käy mikään. Vain 8 €. Tuo pitäisi saada isommaksi tuo kerron tuosta. Siihen pitää joku merkki tulla, en muista mikä merkki se. Tällä 2x:nä ei vielä älyttömästi takuuta. Eipä enempää käy. No vielä 4 kiekkaa kuitenkin. Ei yhdistä tuonne kertoimena. Nyt ehkä yhdistää sinne asti, mutta ei siinä ole kuin yksi linja. No on siinä nyt päättyy asti 9, mutta tarvittaisiin aika paljon lisää. Ei enempää tullut. Se on tosi huono tuo 9-kuvi. Miten se kerron tuli, kun en muista? Tuo voi nostaa nelosen ja kassin ja vielä tuo on se kerron. Nyt se vähän kertoo sitä nelosen. On se jo tuplavoitot kuitenkin tuohon äskeiseen verrattuna. Nyt sitten lisää sinne sitä merkkiä. Retriggerin tarvitsisi 2 merkkiä. 1 merkki vielä retriggeri. Jumalauta kun saisi. Tää on hyvä peli, mä tykkään tästä tosi paljon. Ei se, miksi se laski sen voiton jo? Miksi se jatkunut tuosta? Viimeinenkin, no nyt meni kyllä niin pahaan paikka. Siinäpä se oli, voi perkele. No, 100 x. Tää nyt piti kutiansa ihan ok. Ihan ok piti sinänsä. Nyt nämä seuraavat pelit, niin eilen haksaavittiin, ostettiin jopa aika kalliitakin. Niin paras oli 9,20, 9,20 €. Meillä oli 5 haksaa vielä. Ei kyllä ollut. Samanlaista paskaa nyt. Niin, varmaan samanlaista paskaa nytkin, mutta toivottavasti, että olisi muuttunut niin sanotusti meno Espoossa, että antaisi jotakin. Tääkin meillä oli eilen ostoponarina oli. Maksoi jonkun 2 €. Jos sitäkin. No on tää nyt jo parempi, eilen ei tullut kuin 1 kuula. No kuulia on aika paljon, mutta kun ei ole kerran. Mut siitähän se voisi kasata. Mikä sinne pitää tulla se ihmemerkki, että se kertoo? Onko se semmonen kissa vai mikä siihen pitää tulla? Vitsi kun sais semmosen kissa siihen. Eikö se kissamerkki ole? No periaatteessa kaikki voitotkin kyllä nostaa tuota kerronta kyllä, kunpa olisi osumia nyt. Elävä jännitä Tetspin. Vittu kun se aina aloittaa tämän.
On tää 50x. Miksi se ei voi mittaa siihen yhdistä? On se 100x tääkin. Hyvä. Miten kimpat mennyt? Tosi hyvin on mennyt nyt. Kolme viimeistä kimppaa voitolle mennyt. Yhdistä nyt jumalauta joku vielä. Vielä on pikku chanssit. Yhdistä vielä. Yhdistä vielä jotta. Et voi olla tosissa. Haista vitun peli saata. No, sekin oli 100x. Mutta tuossa oli chanssi ja ihan mihin vaikka mitin. Holy hand. Krena, aini se ei löydy haula. Pitää jostaa täältä ehti. Mitä sen lallare pliisittelee? Mikä on please? Vai toivoitko sinä tuohon osumia äsken? Tämä on se vuosi, kyllä. Kene änärit osuu? Jaa. Mun pitää aukasta sitten notepadi. Ei vittu, missä se on. Tai mitkä mulla oli ne ukot? Mulla oli semmonen kuin Pittsburghin Brian Rust, että se tekee yhden pisteen, eli syöttöpisteen. Sitten minä pari Juraj Slafovski Montrealilta, että se ei tee yhtä pistettä. Eikä se tehnytkään. Kerron 3,5 noin. Siinä oli meikäläisen valinnat viime yönä. No niin. Tää on nyt kahdesti meitä skämmännyt tosi tosi kovasti. On ollut hirveästi kaikkea merkkiä, mutta mitään ei tuu. Kaksi ensimmäistä peliä kuitenkin jotakin maksanut, kun 100x tullut. Toivottavasti nyt tästä sama edes. Granaatit on vähän häveyksissä, mutta... Joo. Granaatteja ei tullut hirveän montaa, mutta tuota... Kuitenkin bonus oli. Ei hirveän montaa ollut. Sitten meillä on tuota... Rise of Olympus. Siihen nyt jää joku parikymppiä edes pohjille. Mikäs meillä saalta? 620. Mitäs tällä hetkellä on tulossa? 256% on tulossa voittoa tällä hetkellä. Olihan se aamulla tietysti vähän parempi, mutta kai se tulla Hadeksella mennyt. Kohtuullisen hyvä on tää lähtö tässä ainakin. Tää on yli 100x. Nyt minäkin näen, että Rise of Olympusta voi saada yli 100x. En oo ennen nähnytkään hyvin. Ainakaan omissa kimpoissa. Voissa se vieläkin jatkuu, ei oo kielletty. Siniset ukkeliks. No, ei oo siniset ukkeleita, mutta... Tuli siihen silti ihan ok. Ei tässä oikeasti käy hirmu pahasti tässä kimpassa, kyllä tää jotakin maksaa. Hyvin lähelle omia päästä. Luultavasti. On vielä 7. Paljon aloitus oli 242 €. Sillä aloitettiin eilen.
lukee tuossa ruudussa. Ei jaksa siitä ihan. Yksi kierros tai jälkeen. Mitä mieltä on uhkapelaista alaikäiselle? No eikö se ole jo lakikielessä nyt? Ihan samaa mieltä on kuin laki. Tämä oli itse asiassa hyvä. 248. Mikäs meidän lopputilanne sitten on? Hei! Me päästiin voitolle. Meillä on enemmän saltoa kuin mikä oli tuota sen NHL-osuman jälkeen. Meillä oli 844. Nyt on 868. Eli tämä bonushunttikin kannatti. Ei paljon, mutta saattiin tuota edes pikkuhetki tässä, semmoinen tunti ja vartti saattiin pelata vielä vähän lisää. No niin, sitähän tuli enemmän. Nyt on 360% voitto. Nostetaan rahat pois. Onneksi olkoon kaikille, ketkä lähditte NHL-kimppan mukaan. En tiedä, milloin teen seuraavan kerran. Ehkä illalla, riippuu miten menee tuo juttu. Minä teen sinne uuden kimppapelin kuitenkin. Tämän nimi on Tappara voittaa. Voittaa. Ja tuota, se muistaakseni piti pelata tuota, annapas me katon milloin se piti pelata. Tän myöhästys siitä. ...18.30. Niin. Tappara voittaa kiinni kello 18. Mahdollinen osuma illan vantet 500 RPM. Eli se, jos osuu, niin sillä pyöritetään illalla sitten sen perinteisen bonushuntin jälkeen 500 kiekkoa. Tästä saa 40% boostin. Eli tässä on 1.41 kerran. Niin, jos meillä olisi vaikka, kuvitellaan tonnin salto, niin me saadaan 1400 siihen. Saadaan niin kuin 400 euroa ekstraa. Mutta se vaatii tuon Tapparan voiton. Muistakaa se, jos Tappara häviää tai pelaa tasan, niin kaikki rahat menetettä. Jos lähette, niin ihan omalla vastuulla. Minä paan siihen 75 euroa. Plus 40% mahdollinen. Tuolle laitan. Sielläpä se kimppa on. Olisin kyllä voinut laittaa vähän enemmän. Olisin voinut panna 85. Mulla olisi jäänyt sitten 300 tuohon pääsalttoon, kun äsken sain 100, sain 360, ja mulla vähän oli. No, jääkään tosiin. Mutta varovasti Toni sitten, muistakaa, Tapparan on voitettava. Jos ei voita, niin kaikki rahat menne. Semmonen. Minäpä kiitän päivän livestä, ja tuota, päästiin kuitenkin vielä voitolle. Ei 28 euroa, vaikka pari 24 euroa vielä tuli lisää, mutta kun näytti niin huonolta tuo huntti, niin ei viitinyt nollin pelata, mutta onne Kymillekin, kun oot osallistunut viitteen kimppaan ja kaikki voitolle. Tuota. Niin, semmoista. Ja meilläkin on hyvä salto nyt. 7 NHL-kimpasta 4 on osunut, yli puolet on osunut. Että kaikki on sujunut tässäkin nyt mallikkaasti. Kiitän päivästä tuota, ja lähden jatkamaan hommia. Ja illalla kello 19 on se perinteinen bonushuntti, missä on 400 euroa addoni. Niin ei voi tietää, miten käypi. Voi olla hyvä, voi olla huono. Pelit on vähän ihkellä päällä ollut, mutta yritetään joka tapauksessa. Kaikille vaan hyvät päivän jatkot tuota ja ei sen kummempia. Minä panen tämän kiinni. Heippa vaan.